Mulle rakkain paikka on oma koti, koska siellä on turvallista olla ja siellä voi olla oma itsensä. Rakkain paikka voi olla ihan missä vaan. Jos vaikka mä luin kirjaa, mä oon siellä. Se on mun hyvä paikka. Mä voin istua järven rannalla ja kalastaa. Jos minun sisällä on kaikki hyvä, se on hyvä paikka. Voi rakkaita paikkoja on paljon. On hyviä paikkoja ja on huonoja paikkoja ja huonoista paikoistakin voi löytää jotain kaunista ja rakasta. Mutta yksi rakas paikka Heinolassa ihan tässä keskustassa on rautatieaseman yläpuolella kohoava harju. Ja siellä on 2 penkkiä, siellä voi istua ja on lähellä luojaa siinä. Se on niin sanottu ohut paikka. Siinä voi ajatella ja mieli selkeytyy siinä. No mulle rakkain paikka on meidän kesämökki. Se on Pertunmaalla semmoisen pienen järven rannalla. Ehkä siitä sitten vielä merkityksellisimmän teki se, että elokuussa tulee 5 vuotta mun äidin kuolemasta ja mun äiti on kuollut siihen mökin terassille äkillisesti, odottamatta. Ja voisi ajatella, että siitä olisi tullut jotenkin ikävä ja ehkä sen tyyppiset tunteet, mutta siitä on tullutkin ihan vastakkaiset tunteet, että se vaan on korostanut sen paikan tärkeyttä ja jotenkin sitä. Erityisesti oma perhe, lapset ja ystävät, mutta myöskin luonto ja kulttuuri on semmoisia tärkeitä tässä. Tunnen syvää yhteyttä henkisyyteen ja hengellisyyteen, siihen, että on jotain suurempaa kuin mitä mä näen. Universaaliin maailmaan, toisiin ihmisiin, yhteisöihin ja luontoon. Tunnen syvää yhteyttä ilman muuta puolisooni, mutta tunnen myös luontoon. Luonto on se, joka on niin kuin suuri asia elämässä. Ja en usko siihen, että luonto tuhoutuu. Meillä jotkut lajit saattavat vähentyä, mutta kyllä me pidämme huolen luonnosta. Tunnen syvää yhteyttä omiin perheenjäseniini, aviopuolisoon ja lapsiin. Läheisiin, luontoon, luonnon edellytysten olemassaoloon. Se on niin kuin kiteytettynä. Se on vähän vaikeampi kysymys. Periaatteessa kaikkea. Kaikki on kuitenkin yhteydessä kaikkeen. Kaikki noudattaa jonkun näköisiä kaavoja. Me nyt ei yleensä niitä voida seurata, mutta se, että on uteliaisuutta tuntea toisia, tuntea asioita, tutkia, oli se sitten luontoa, laitteita, mitä tahansa, niin se tieto yhdistää siinä, lisää ymmärrystä kaikkeen, oli se toisiin tai itteensä. En tiedä, etsinkökään sellaista. No ehkä kaikki aika primitiivisesti haluaa tulla hyväksytyksi. En voi sanoa, etteikö kiinnostaisi, mutta ehkä on niinku sen tärkeiltä ihmisiltä kyllä. Mutta se, niinku, että niinku isommassa määrin, esimerkiksi myös kun niinku esiintyjänä, niin mä rupean väittämään, että mulla on ihan se ja sama, paljonko yleisössä on väkeä. En halua olla siitä riippuvainen. Ajoittain. Ehkä enemmän myötätuntoa kuin sitä ymmärrystä. Mutta mä saan tosi paljon myötätuntoa väärin ymmärretyiltä ihmisiltä. Mutta kyllä sitä ymmärrystäkin välillä löytyy. Kyllä tunnen. Se on niin kuin tämänhetkinen tunne. Ja varsinkin kun on vastikään muuttanut uuteen ympäristöön, niin todella tunnen, että vuorovaikutuksessa muiden kanssa olen yllättävän nopeasti löytänyt mahdollisuuksia ja ystäväsuhteita uudella paikkakunnalla. No mä aamuisin aina käyn koirien kanssa siinä meidän läheisellä luontopolulla Kymijoen rannassa. Ja siellä on sellainen tosi ihana paikka, mistä näkyy pitkälle sinne vesistöön. Toinen niin on just siis vanha
vanha kuusimetsä, kun käy Sienessä esimerkiksi syksyllä. Siellä on ehkä ne voimakkaimmat kokemukset luontoa. Siellä vaan niin kuin rauhoittuu, siis huolet, kaikki murheet unohtuu ja tulee tosi sellainen hyvä olo. Järvessä.